Tämä meidän Helsingin kiertueemme on nyt täällä Malmilla asti. Ooh, I'm a dream.
Kiitos paljon. Rehtive, kaikki tämä sanallista. Save my money and name. Seuraavaksi Jim Perrockin sanallista nimi on That's what I say. I'm a bull. Seuraava kappale nimi on Do or Die.
Thank you.
Seuraava kappale löytyi Being-albumin loppumetreiltä. Se bongattiin uudestaan Janin kanssa vuonna 1992. Ja sitten me kerrottiin Jimille, että sä oot tehnyt tämmösen biisin. Jimi ei ihan heti muistanut, mutta sitten siihen käytiin käsiksi ja se levitettiin uudestaan vuonna 1992. Alun perin se oli tehty 1973 tehtiin uudestaan. Marvelous Gimmer, aivan oikein. Se uusi nimi on Friends from the Fields, helpon tuossa. Down inside beings. Don't let
else. Don't have much of money, and you know I refuse. Minusta on Jimin hienoimpia sävellyksiä. Vaikuttava tässä Fairport-levyllä. Hieno tulkinta. Rogeteos kokoelman. Se on hieno. Se on ihan niin pieni intiimi laulu. Before I don't know why, but I
Let the answer not your heart. Interaktiivinen. Saatatte jo tulla laulamaan mukana. Teitä vaaditaan
laulaa mukana ja se on aika helppo ehkä se itse materiaali, se menee näin. Toi kun irtoa, niin kaikki lähtee hyvin käyntiin. Täällä on James Francis Pembrokin sanotama kappale Do the Big Worm. Ja mä oon annut tänne erilaisia tansseja, muun muassa Jitterbug ja niin edelleen. Niin Jim hän teki oman tanssin ja sen nimi on Big Worm. Ja ne ainoa ihminen, joka tuntee ne askeleet oikein, on Måns Grundström. Mutta hän kieltäytyi tuossa kun kahvilla. Hän kieltäytyy edelleen. Hän ei ole mikään Fred Astor, eikä myöskään Astor. Mutta pikkuhiljaa ne jalat alkaa toimimaan niin kuin ennenkin. Mutta ei nyt tänään. Niin, näin tämä sitten voisi lähteä. Kerrotaan sitten myöhemmin. Katsotaan kuinka käy. Vuoro-osuuksista. Joo. Teille tullaan alkäydestä pitää näyttää. Mene. Ja mitä tää juuri saa lähteä? Eka tunti ilmoinen. Ensimmäistä 10 nuottia on ilmoinen. Sitten insert coin. Thank you.
ovat suoriutuneet oikein hyvin tästä köyristä. Ja nyt katsotaan paljon teistä lähtee desibeliä tälle päin. Uskavi tittare testa. Viingiltä monta kappaletta. Tämä on toinen niistä ja sen nimi on Maestro Mercy. Kiitos kun ymmärrät minua. Yleensä hengi huutaa... Se on kahvit. Yleensä hengi huutaa parannan, mutta tässä kohtaa ne huutaa pedagogi. Mikä on oikein vastaus, jos me kysytään, mitä me seuraavaksi soitetaan? Soittakaa taksi. Pahimmita voi muuttaa. Tässä on edelleen erittäin ajankohtainen teksti. Tämän on sanotellut James Francis Pembroke, joka asuu tällä hetkellä Kansas Cityssä. Huudetaan kolme, Bushkas kolme. Terveisiä Jimille! Terveisiä Jimille! Yeah. Jimmy tulee tänne heti, jos joku maksaa lentolipun. Kortit voi jättää tähän. Me pelaamme niillä keikan jälkeen. Mitäs on? Ei mitään. Hyvät naiset ja herrat, aplodit Jani Noponen ruumuun. Me voimme kiittää Jania siitä, että me olemme täällä tänäänkin. Tai syytä. Se on sun syytä, että me olemme koossa. Jani ilmoitti muutama vuosi sitten, että ruvetaan soittamaan näitä biisejä, mutta jep. Ja täällä me ollaan. Janille on vielä aplodit. Minä puolestani voisin sanoa tähän, että jos joku ehdottaisi kulttuuritekopalkintoa Mikko Rintaselle Viglan musiikkiperinteen vaalimisesta ja suurella rakkaudella ja taidolla esittämisestä, niin minä puoltaisin ainakin. Mikko Rintanen, kiitos sinulta. Bändin kapteeni. Täytyy myöntää, että vuonna 1988 ilmoitit tuolla Tavastia klubin baaritiskillä, että miksei enää ole Viglania. Niin sitten oli muutama vuosi. Joo. 91. Ja Jani oli mukana ensimmäisessä kokoonpanossa vuonna 91. Mä tulin heti messiin, kun Janikin lähti messiin. Ja sitten me ollaan taas täällä tänään taas. Ensi kerralla myös. Heti taas, kun pyydetään. Taas ollaan täällä. Me olemme hyvin iloisia saada se mulla täällä. Me ollaan hyvin iloisia saada mun olla missä vaan. Mikko Myyntillä on oma aikansa. Taas ollaan. Taas ollaan. Taas ollaan. Tulee lujaa, mutta ei tunnu pahalta. Filosofia. Miten se meni se määrä? Soitatte mielettömän kovaa, mutta se ei niinku tunnu. Se ei tunnu lujalta, ei enää, ei tunnu niin lujalta. Kuulo on heikennä. No niin Mikko, no niin. Keskitytään. Keskittykäämme.
hallussa pikkuhiljaa. Seuraava kappale on... En mä kerro mitään. Tässä on vähän päivitetty sitä. Onks tää... Nyt tää päivittely saa loppuun. Thank you.
Thank you.
Pikkuhiljaa show must go home, eli
Tää saattaa olla viimeinen kappale. Ei oo. Saattaa olla. Ei voi tehdä. Mun pitää olla viimeistään tiistaina kotona. Muuten tulee nenää. Muuten tulee sanomisia. Tässä on nyt tämmönen mukava kappale taas kerran. Saa tietenkin jora, jos on pakko. Ja mut mielellään, joo, ei. Tää on James Francis Pembrokein kappale taas kerran. Ja sen nimi on A Better Hold and a Little View. Aika hyvä nimi. Corporal cauliflower. Mental junction. Mental junctionista löytynyt corporal cauliflower, joka oli alun perin overqualified cauliflower, mutta sitten siinä tuli corporal. Paras aloittaa vaan soittaa. Hey.
Tässä kohtaa ehkä, nyt on jopa viimeinen, voi olla, että ihan viimeinen. Ja nenä nous. Kenen ne? Ei, who knows, kenen nenä. Niin tämä, katsotaan kuinka pystyy vielä. Mistäköhän Jimmy on keksinyt parhaan sitä, kun Eddie Boyd kävi. Eddie Boyd asui sinne Jimmyn kulmille. Ja niin edelleen. Taitaa olla oikein saunakin. Eikä liian sopiva, vaan just oikein. Filosofian puolella. Ja tässä saa olla taas mukana siinä. Thank you.
Frosty, got a dog named Frosty. Kind of worrying most about them toys. Well, he won't for the hours, and he won't for the dollars, and he won't for the 80 animals. Se on ainoa valinta. Sofien valinta. Se on toi huumorin kukka, se on kukka. Se on laskun. Tuleva ohjelmistoa. Try to fuse himself.
Blue suits with a gold braid.